Rane, tuuksä jo peliin? Joo, mä oon Jussi tulossa. Joo, eli siis tää on taas uusi Minecraft-video. Mitä vitsiä? Tää kuuluu zombin ääntä. Miks täällä on zombi? En muuten tiedä. Siis tässä just vitsi! Mä taas vahingossa poistuin pelistä. Joo, nyt tehdään siis uusi yritys. Pitänyt mennä koko ajan asetuksiin eikä poistua pelistä. Eli siis mun on pitänyt vaihtaa tää kolmas persona pois. Eli siis täältä menette videoon. Tässä on kameran perspektiivi. Tästä ensimmäinen persona. Näyttö, en tiedä. Tää paperinukke. Eli Sen koivun. Koivun. No mä hakkaan sit ite. Tii tässä. Mä hakkaan koivun. Ok. Ei kun hakkaa mulle koivun. Hui! Just äsken sanoit, että sä voit hakata. No kun mä hyppäsin justiin alas. No me takas. Näin hyppää. No en tiedä. Se meni rikki. Ai mitä mä voisin tehdä? Näin. Nyt. Täällä on. Täällä on vähän koivua. Niin ihan vähän vaan. Eli stackki 24. Mä en kyllä ehkä laita. Ihan liian. Kypärä on tarpeellinen, Rane. Tehdään. Rane, sä selviydyt paremmin, jos sulla on armoria. Kyllä mäkin käytin mun serverillä, kun mulla oli toi skinni kypärää. Tää on jollain random valvelimella, mut. Niin sit mä teen sen kivihakun. Ei kun ei mulla oo kiveä, no puuhakun. Nyt mä jollekin. Vitsi. Missä se mainipaikka on? Samalla etsiä. Mä kuulin, siis mä yritin vaan etsiä kerran hiiltä. Sitten mä löysin koko ajan timanttia. Ja mulla oli melkein timanttifullit sen jälkeen. Onko on. Tässä. Oi vaan, kyllä mä uskallan, mutta tulee yö, niin sen takia mä lähdin. Mä en oo ennen edes kuullut tommoista ääntä. No varmaan kun niitä ei tuu Pleikka 3 Minecraftissa. En oo kuullut edes puhelimeen. Joo, kyllä niitä joskus kuulee. Joskus ei. Mä ite pompin tässä sängyllä.
Kyllä. 69 kerroksessa. Niin, paitsi jos on tässä. 69. Ei voi niinku tää on puolikas tää blokki. Niin, sänky. Nyt mä oon 70. Mut sit jos tässä nyt paljon. Sitä lagoa vähän. Screenshotti elämävahingossa muuta puhelinta. Kato, tulihan sit screenshotti. Sitten. Nyt mä menen tänne luolaan. Rane, voiko sä etsiä hiiltä? Hei Pontus. Mitä sä täällä teet? Mäkin näin Pontuksen äsken. Mä löysin luolan. Ja voi muuten sanoa, että pikkusen iso on. Ja sieltäkin kuuluu noita pelottavia ääniä. Että täällä on zombi, joka yrittää tappaa mut. Ihme. Mut se ei osaa. Ui tää vitsi äsken tapahtui. Nyt mä kyllä... Tulee seuraava ääni. Miks? En mä tiedä. Ne on kivoja. Mut pelottavia. Sä lähit aina heti niiden äänien jälkeen pois sieltä luolasta. Niin. Niin, mä en. Pienelle saisin löytää spawnerin. Tai sitten, et. Hakkaa sitä alaspäin. Toi ei oo sitä spawneria, sitä toi on ihan eri ainetta. Täällä on vesiluola. Ei ku. Ei ku ei. Nyt mä menen tekemään sen kivihakkuun. Kivikaku. No. Tuolla luolassa on mun raudat, niin mä lähden hakkaan niitä. Mistä tiedät, että ne on sun? Mä löysin. Ahaa. Kivaa. Tää on mikä luola? Ja sun pitäisi tehdä oma mainauspaikka. Tää on mun mainauspaikka. Tehdään sille, että tää suunta on mun. Häh? Tää suunta on mun. Nyt. Ei kun tää on mun. Tää mainauspaikka, Rade. Niin mä... Tee oma mainauspaikka. Hehehehe. Jep. Rani, mulla on rautamiakka. Ei Pontus nyt voi vielä. Ei mulla oo sun kamoja.
Oota, mä katon mitä mulla on. Mulla ei oo oikeesti sun kamoja. Mut kun sun kamat räjähti tähän, niitä on tuolla alhaalla. Sit niitä on tuolla. Ja kun Ainoja on Pontuksen tappamat. Pontus sä oot taas tappanut. Jep. Jep. No niin, sit mä tarkistan, että hyvä rauha. Sitten mä tein nopeasti tästä. Vitsi, tää on lagaa! 16 näitä. 8 näitä. Tämä on aika hyvä paikka tehdä. Ok. Jää vielä 2, jotka menee sopivasti tänne. Ja sitten teet on kivi ja... Voidaanko tehdä nuotio? No, Rada. joo. Nakkasin 2 tai 1 kiviblokin ja näen hiiltä. Mä en ikinä löydä hiiltä. Paljon sulla on hiiltä nyt? Oota, mä hakkaan nää. Se on tehty. Vitsi! Sä saat se tehtyä vitsin. Ei. Vitsi on se smurfi. Se on mun lempismurfi muuten. Se smurfaa kaikki aina räjähtää. Se. Jebe. Ai niin, Rade. Mulla on tää sun uuni. Ja sit mulla on tää sun tahko. Tää ja tää. Monta hitto sulla? Se maksaa 10. Se uuni ja tahko. Tahkoa ei saa tehtyä kovin helposti. No sillä voi korjata vaikka kivillä. Kerrotaan. No niin, Rade. Meni vähän väärää kohtaa. Joo, ihan sama, ei se haittaa. 10 hiiltä. Ai, sulle. Joo, saat tän. Vitsi. Siis tän uunin. Ja ton tahkon. No. Sitä alkaa muuta. Sitten voitais... Siitä tulee... Kolme blokkia. Ai pitkä. Blokki on se yleisin. Sitten mietitään. Rade, onko sulla kiveä? Paljon. Oota, mä katon.
23. Vitsi. Sulla olisi voinut olla enemmän. Tästä on lentään kotiin. Ai saatana. Eli justiin niinku Rane, tähän. auttaa mua. Ota älä vielä mene. Naisen tullut tappassa. Varo! Täältä tuli taas semmonen ääni. Sä oot nukkumassa Venämäki, tuu. Joo. Ja sit sä katon sun tahkon pois. Koska siihen tulee justiin siihen. On yksi tolppa. No kun mä hakkaan siitä kohta noin kaikki pois. Ja se kohta. Sit voit viedä, jos haluat, niin jos sä haluat rakentaa sitä sun taloa enemmän, niin voit viedä sen mun sängyn sinne jonnekin vaan mun taloon. Joo. Täällä on noitaa jossain. Tämä mainaminen on kyllä tylsää, niin nähdään sit seuraavaksi, kun mä siis löydän jotain, niin joo. Kuolin tässä, katso tuota Endermania. Ihanaa, minä rakastan Reaper. Reapereita. Mä en ehkä halua kulkea jossain aivan vieressä. Joo. Kuulet varmaan mainosreissu minua. Ei. Tänne. Hei, chompi, chompi, champ, cham. Hei, chompi. Let's go, chompi, chompi, chum, chum. No niin, se kuoli. Okei, tuolla on... Mun pitää mennä tänne luolaan sun kanssa. Mä voin muuten sen sanoa, että tonne mä en oo yksin menossa.
Siellä on varmaan miljoona, triljoonaa noita. Mikä se on? Skeletoni. Sitten siellä on varmaan miljoonaa zombie. Sitten siellä on varmaan miljoonaa noita hämähäkkejä. Kaikki miljoonat. Vaikka mitä miljoonaa. Miljoona. Mut joo, ehkä me nyt nähdään seuraavassa videossa Radio tuolla maan päällä ja mä täällä alhaalla, niin se ois moro!